No niin, nyt tulee aika jännä ottelu. Siellä on komia trikoa tällä Liettuan pojalla, eli Kristupas Leiva ja Kirill Papichuk. Papichuk on tämä sininen, joka on nyt sitten Venäjän edustaja. Jaha, tuomareita on. Kärmenniemi siellä juoksee paikalle ja Kirsi on siellä Kouvolan edustaja. Matta tuolla kulmassa ja tuomarit on paikalla ja alkaa Liettua Venäjä maaottelu. Ja siitä liettualainen yrittää, mutta toi yritys oli ja edelleenkin yritystä on. Ja kyllä se vaan notkeasti vääntää, ei maha mitään, ei perikana yhtä. Hieno oli yritys kyllä, että ei mikään turha yritys. Että minä saa olla venakkoni vähän varuillaan. Että varuillaan, joo. Kyllä tossa, no ja ei kun yritystä vaan. Ja sieltä tuossa, niin kuin tuossa yhdessä matsassa aikaisemmin sanoin, niin tämä nykyottelutapa on vähän semmoinen. Ai juman kautta, aika rohkeasti lähti. Ja vaan sieltä vaan vetää ja noin. Ja siihen jäi. Ai juman. Onpa Liettuan poikani jämäkkä. Onpa notke. Nyt on venäläisellä kyllä aika hyvät sanssit saada tuolta päätä vaan tuolta sivusta ylös ja ei kun lähtee, mutta ei kun Liettuan vetää tuolta. Onpa taitava nuori mies kyllä toi Liettuan poika. Nyt toi tyhmä tuomari seisoo tuossa tiellä koko ajan. Ihan turhaa ja no niin, mitäs peli on? 4-0 Liettua hyvä. Ja mun mielestä voisi ihan hyvin olla 6-0 tässä vaiheessa. Että tuota, sen verran, no nyt tulee viitta pois. Ja taas lähti tuolta. Nyt tulee 2. Ah, se lähti omasta, ahaa, katsottiin, että se lähti omasta, eli tuota, nostettiin ylös, että toi on niin kauhean notkea toi liettualainen, että tuota, se niin kuin helposti jää omastaan kiinni sitten, että jos ei saa hallittua tuota liikettä ihan loppuun saakka. Aika jännästä, menee tuolta sisäkautta tonne noin, niin on siellä voimaakin jonkin verran, ei nyt ihan heikko poikakaan ole tuota. Tää mikäs tänne oli? Sleiva. Kristus Leiva. Tää täytyy laittaa ihan muistiin tämän pojan nimi. Tää on tuota aika taitava, että jos se oi. Toi oli ihan selvä oma liike. Ihan selvästi lähti heittää, mutta se meni niin kuin sitä selälle, että tuota, tämähän nyt keskineräinen kuitenkin, mutta rohkia poika, ei mitään. Hiematollaan komean laajakaarisen heiton seurauksena selkä voitolla ottelu voitti Arttu-Petteri Klami, Kotkan painimiehet. Herranjumala, Kotkan painimiehet voi, hienoa, hyvä Klami. Noin se lähti. No niin, ja nyt tuota lähtee. Ottelu numero 9, match number 9. Dimitrios Tsegereris, Kreikka Kriis, Aleksei Kiniatsev, St. Petersburg. No niin, ykkösmatolla jälleen jännittävä ottelu. Siellä on Kreikka. Kreikka vastaan St. Petersburg, eli Pietari. Täällä on Venäjältä on 2 joukkuetta, eli on Pietarin joukkue ja sitten on tuota Venäjän valtiojoukkue tai itse Venäjän joukkue. Mä tiedän, kuinka se nyt valtiojoukkue on, mutta 2 joukkuetta sieltä yleensä on tullut. Ja pääsääntöhän on, että kyllä ei niin kuin kummassakaan joukkueessa, niin ei voi sanoa, että olisi niin kuin aloittelijoita paikalla. Mut sittenhän Venäjältä aina sinne lipsahtaa mukaan joku semmoinen kuuma kalle, niin kuin tässä yksi vuosi tuli, että vetäisi turpaa. No suljettiin kisoista välittömästi ja sille taisi tulla kilpailukielto aika pitkäksi aikaa.
onpa pahasta tuomari nyt tuossa ees. Ja noin, vetää nurinkurisesta lenkistä vaan. Umman kautta, joo. Nurinkurinen lenkki oikein. Voimalla veti tuossa. No teistä taidolla vaan voimalla. Aika erikoinen leikki tuo. Mutta hyvin veti, ei siinä mitään. Olen mäkin joskus yrittänyt kisoissa tota, mutta tuota, ei se mulla kyllä koskaan ole. No nyt on Venäjän pojalla hyvä ote tossa. Nyt pitäisi lähteä, mutta ei. Ja sieltä nousi pystyyn ja hyppäsi taakse. Ja vetää noin ja taas taakse. On se hyvä tää Liettuan poika. Se leiva. Ja sieltä vetäisi kaksi pojoa tota rullilla. Pitäisi olla ylivoimassa piste voit. No niin, siinähän se olikin, joo. Ja matolla P-ottelu päättyy. Vankaa Kristus Leiva Liettua. Vankaa nimi muistiin. Kristus Leiva. Kova jätkä.